Rintakevehe, että sitten on kitara, joka kuulemma ei ole niin kuin oikeiden kitaristien kitara. Ja sitten on niin kiippari, jolla sä oikeasti soitat läppäriä. Ja sitten on hienoa, Paula Vesala. DJ Haavin esittelemä instrumentti. I love you, kiss me. Siis ihan kauheata virittää. Hieno taiteilija oot, kuten muutkin. Ja sitten on kontrollereita, äänikortteja ja kaikkea. Ja sitten nämä nyt on semmosia, mitkä on nyt käytössä, mutta sitten tuolla hyllykössä on semmosia, mitkä ei just nyt sitten en tarvii, niin sitten nyt odottaa vuoroansa. Eli nyt jotenkin se ajatus siitä, että sä istut tosiaan jotenkin luotusasennossa ja vähän rämpytät niin kuin siellä kitaralla ja sävelät sen biisin, niin se alkaa snaristi murentumaan tässä. Mutta tämä itse asiassa nyt just muutossa sai hittiin, mutta tämän tarina on sellainen, ja niin myös on kitaran, että mä losissa, kun mä muutin sinne muutaman matkalaukun kanssa, niin sitten mä sinne laitan kotistudion, semmoisen alkeellisen, niin sieltä on toi äänikortti ja sieltä toi kitara ja tämä, että mä aloittelin näillä, ja näillä on tehty siis se eka levy, eli tällä, niin kuin, tää on vaan tämmönen, että tässä on vähän pianompi kosketus, tää on aika halpis. Mutta mä halusin tuoda näitä tänne just Suomeen takas tänne jotenkin tunnesyistä. Mä olisin tietysti voinut korvata tällä paremmalla, mutta esimerkiksi tällä on säännetty ja äänitetty Sinun minä jään. Sinun minä jään. Kun kevät lauluja ei lauleta enää, sitten kun... Mä oon aina ollut enemmän niin kuin musanäytti, mutta sitten kun mä rupesin tekemään muille biisejä, sitten mä huomasin, että mä haluan äänittää ne, niin kuin demottaa ne tekstit äänittämällä. Ja sitten mä tosiaan luin siis Maija Vilkkumaan semmoisen haastattelun jostain, missä se sanoi, että joku oli suositellut sille, että sen pitää hankkia rumpukone, että voi vaihdella niitä luuppeja, rumpuluuppeja ja komppeja, että pystyy tekemään erilaisia biisejä. Ja sit mä aloitin Karake-bändillä, joka on vähän niin kuin semmoinen Logicin esiaste. Ja onhan ne mun ekat demot siis ihan karmeita ja vieläkin jos pitäisi tehdä semmoinen turbopoppi tai joku hifi-tuotanto, niin kyllähän mä tarvin siihen kaveria. Mutta se on pikkuhiljaa niin kuin muuttuu paremmaksi ehkä ne tekniset taidot, mutta ne on silleen sivuosassa, kun on tärkeämpää niin kuin edistyä biisin tekijänä. Katkon jälkeen lisää Paula Vesalan elämää. Tunnelmaa. Fiksus, merkillisen reilu. Niipä.